mä aloitan tällaisen työn. Laitan, vedän täältä nämä langat tähän etupuolelle. Ja vaikka laitan tuohon kaksi mustaa keskelle, niin että siitä tulee symmetrinen, niin ne täytyy laittaa ylös ja alas nämä langat, niin samat väritään samalle paikalle. Noin. Voisin laittaa sitten vaikka tuohon tuommoisen vaaleanpunaisen ja tähän vaaleanpunaisen. Tähänkin vaikka vaaleanpunaisen tuohon noin. Tähän toisenkin vaaleanpunaisen näin. Näin tähän vaaleanpunaisen, eihän siihen jäänytkään enää. Täytyy panna näin vaaleanpunainen. Ja tänne tämä näin paljon. Sitten laitetaan keltainen tänne ja keltainen tänne. Värit ei riitä. Tuli tänne yksi keltainen alas. Tähän. Tämän piti mennä tänne. Keltaisen tälle puolelle. Vetään tää mielessä. Ihan sekaisin. No. Tuolla lailla. Ja nyt puuttuu sitten, niin tästä puuttuu yksi keltainen täältä ja täältä puuttuu yksi keltainen tuosta alla. Tänne. Se ei aina niin väliä ole ihan kuinka se tästä alkaa, että kun se lähtee sitten kyllä menemään siitä oikein. Laitetaan vaikka tuon yksi musta tuohon. Ja vaikkapa tästä sitten tuota toinen mustakin tänne puolelle. Olisiko se tuolle helppo? Taitaa mennä tuosta. Tuohon noin. Tämä on vähän semmoista, kun tämä on mun semmoinen opetuskappale täällä harjoittelijalla. Tää on aina vähän sekaisin nää langattis. Näin. Ja sitten tästä pantiin tämä. Yksi. Ja sitten nämä viimeinen musta tuli tästä tänne. Tietysti tuohon. Ja nyt on sitten nämä vihreät jäljellä. Kaksi vihreitä tulee tuonne tänne ja tuonne tänne. Ja sitten tulee tuosta toi tuonne ja tuonne. Noin. Tuolla. Tässä on nyt se niin kuin ne alkulaitettu ne värit. Ja nehän sitten itse kyllä oppii siitä päättämään, että kuinka se haluaa tehdä tämän työn. Tässä tulee se alkuasunto, otetaan tästä ensin, otetaan täältä alhaalta, aloitetaan aina. Alhaalta laitetaan tähän yksi tähän keskelle ja sitten tähän laitetaan tämä toinen tänne. No. Ja sitten otetaan tämä ylimmäinen vasen tänne alas oikealle. Ja tämä tästä. Mä oikein puoleen, niin tähän alas vasempaan. Niin, että nämä langat, ne menee sillä lailla ristiin tästä. Tekevät semmoisen solmun keskenään. Ja tässä on kulmikas levy ja 20 lankaa näissä vielä laitettu tähän paikalle. Nyt sitten. Ja sitten minä aloitan aina täältä alhaalta. Alhaalta ylös ja tästä tulee ylhäältä alas, noin, suoraan. Sitten taas seuraava täältä, alhaalta ylös ja ylhäältä alas. Näin, ja seuraava tästä sitten taas alhaalta tätä ylös. Ja sitten tämä sama väri tästä ylhäältä tänne alas. Ja sitten tuli tämä viimeinen tästä ylhäältä. Ja tämä alas. Tehdään tämä toinen puoli sitten tästä. Tämä oikea puoli se tehdään aivan samalla lailla. Otetaan tämä tästä tänne ylös. Ja sen vieruskalle tästä sitten alas.
ylös. Ja jävelen tästä alas. Ja sitten tämä ylös. Ja tämä alas. Ja tämä ylös ja alas. Noin. Nyt tässä näkee, jos laittaa peilin keskelle, niin nämä on peilikuvat. Toisistaan nämä kaksi eri puolta. Täällä vasemmalla puolella niin tulee tämä ylimmäinen lanka, se tulee näistä kaikista oikealta puolelta tätä solmua. Tällä puolella, oikealla puolella, niin tulee tämä alimmainen lanka, niin se tulee taas näiden kanssa, näiden oikealta puolelta tästä. Niin alimmainen lanka oikealta ja ylimmäinen lanka vasemmalta puolelta. Nämä on niin toistensa peilikuva. Nyt tämä on tullut tuommoinen pitkä väli tuohon keskelle ja sitähän siihen ei niin saisi tulla, niin sitten otetaan nämä päät täältä aina näin joka kerroksen jälkeen, niin kivistetään tästä yhteen. Siinä näkee tuossa keskellä, kuinka toi lanka häviää noin. Tuonne, ja sitten laitetaan ne tänne tähän vapaaseen koloon. Ja sitten otetaan tämä toinen puoli. Tämä kivistetään tästä taas. Noin, se näkee oikein, kuinka se kiristyy tuosta keskeltä. Ja sitten pannaan tänne toiselle puolelle. Ja nyt käy levy sitten taas niin kuin tämä teksti itseenpäin. Nyt puuttuu tästä nämä kiristyslangat. Se tahtoo tätä sanoa, että otetaan aina tästä keskimmäinen lanka. Alimmainen vasemmalta, niin pannaan laitetaan tähän suoraan. Tämä oikeanpuolinen. Alimmainen keskilanka laitetaan tänne vasemmalle. Ja täältä ylhäältä sama juttu, tämä samanväliset, niin laitetaan tähän. Mutta että ne menee ristiin tämän toisen langan kanssa. Ja tämä menee tästä ristiin taas niin kuin tämän langan kanssa tänne vasemmalle. Että tähän tulee, ne menee niin kuin kiinni toinen, semmoisen lenkun tekevät toinen toistensa ympäri. Jos ne menee väärin, niin kuin noille tytöille on käynyt, niin yksi, kaksi, sieltä alkaa tulemaan täältä kahta nauhaa. Nämä puolet ei menekään yhteen, niin tulee kumpikin puoli, tulee niin kuin erikseen, siihen tulee semmoinen kaksi nauhaa sieltä tulee sitten. Ja nyt sitten aloitettiin, nyt on tässä tämä alkuasunto, niin sitten aloitetaan tästä taas, pannaan tämä tänne ylös, sama, ja tämä tästä tänne. Alas, ylös, näin, ja alas täältä näin. Tämä tästä ylös, ja tämä täältä alas. Tässä nyt on laitettu, minä olen laittanut nämä värit sen takia ihan näin, että tämä on semmoinen mun harjoituslevy, että kun tekee tuolla, niin tästä on helppo nähdä, kun tässä on nämä värit, mikä on. Niin kauan kun sitten oppii oikein hyvin punomaan, niin se on sitten hän sen tietää jo. Näkee, että mistä ne tulee ja muuta. Mutta alkuun tämä on hyvä opetella vähän tällaisilla uusilla värillä. Noin. Ja nyt tuli tästä ylös ja sitten tuota. Tämä näin. Tässä voi vielä taikastaa, että nämä solmut on niin toistensa peilin. Otetaan taas se, kiristetään. Kaikki on paikallaan. Koitan laittaa sen tuohon noin, että se näette, mitä siinä tapahtuu tuossa keskellä. Noin. Se lanka meni siihen, se näkee oikein, että se on tuossa keskellä. Nyt kun tämä vielä kiristetään tältä puolelle. Tämä toinenkin lanka, siinä on tuommoinen pitkä lenkku tuossa keskellä. Ja se häviää siitä, kun tämä kiristetään näin. Noin. Nyt se on jotakuinkin yhdessä, niin kaksi puolta. Ja nyt sitten aloitetaan uusi kierros. Ja se aloitetaan sillä, että tässä oli nyt punainen tuli tänne viimeksi. Niin nyt otetaan sitten tästä keskeltä tämä musta lanka. Se laitetaan tähän. Ja sitten tuota, ja tämä tästä tämä toinen musta lanka tänne puolelle. Ja sitten otetaan nämä ylälangat. Ne menee näiden yli tänne näin. Ja toinen ylälanka täältä sitten tänne yli tänne.
Ja nyt tässä on sitten se alkuasunto. Tästä nyt sitten aletaan vaan punomaan. Otetaanko kerran vielä. Tässä mä näytän, kuinka tämä niin, tehdään tämä, kun tämä päätös tässä, kun tämä työ lopetetaan, tästä tehdään näitä kantimia. Niin me ollaan tehty aina näitä, me ollaan laitettu tähän ihan pikkuset tähän liimaa tähän alkuun näin, ettei se irtoa toisista. Ja sen jälkeen, kun se on tuo liima vähän kuivannut, tuosta sehän kuivaa hetkessä, niin sitten on leikattu tämä tästä vaan ihan kylmästi poikki. Se ei siitä kyllä paljon minnekään lähde. Ja nythän se voi, jos on sitten oikein semmoinen tarkka ihminen ja haluaa, että se on ihan perfekti, niin voi vaikka vähän hommella pistää tuosta, jos niin haluaa. Mutta kynttilällä voi tätä, tähän voi myöskin vähän polttaa tästä. Ja nyt mä näytän, sitten me ollaan laitettu tämä tähän tämmöiseen renkaaseen, niin kuin tässä on tämä rengas nyt. Näin. Ja sitten on joko ommeltu tai liimattu tästä tämä tähän kiinni. Näkyykö se siinä filmissä? Sitten on tehty tämmöisiä nahkasta, on ne vanha nahkatakki hajotettu. Niin sitten siihen, kun se on ommeltu kiinni, niin sitten on tehty tähän semmoinen piilottaja tähän päälle. Se on tehty vähän kauniimmin kuin mitä minä olen tehnyt nyt tässä näin. Siihen voisi vähän laittaa vaikka jotain tikkauksia. Tätä voi laittaa se vähän tiukemmaksi. No, mä olen tehnyt tähän ihan vaan tämmöisen. Ja sitten on tähän tehty tämä ja laitettu toi rengas siihen kiinni nyt. Tähän renkaaseen niin me ollaan kanssa vanhasta nahkatakista tehty tällaisia kiinnikkeitä. Ja sitten tästä lyödään vaan niitillä kiinni se laukku. Ups, se alkoi. No ei se nyt ollut vielä niin kuin tämä oli vaan semmoinen esitys tässä näin täällä. Ja tästä sitten on tullut nättiä. Kun tämä voi laittaa tähän oikein kauniisti. Voi laittaa vähän kapealle, jos haluaa. Ja näitäkin voi tehdä vähän pienempiä näitä, jos haluaa niitäkin. Mutta tämä on nyt vaan niin aivan tämän mallin vuoksi, että näin tästä saa näitä kauniita kanttimia. Ja tämä on niin valtavan vahva, että sillähän sitä ei saa minnekään piiloon. Se täytyy tänne tehdä tällainen tähän, kun taas tulee yli sentin vahvaa tuosta. Toivotaan, että tästä oli teille jotain apua ja iloa tästä mun esityksestä.